Läi 9. kurssi. Pukeutuminen ja käydään ostoksilla. On aamu. Kello on 8. Herätyskello soi. Seppo nousee sängystä ja laittaa aamutossut jalkaan. Hän pukee aamutakin päälleen ja katsoo ikkunasta ulos. Aurinko paistaa. Seppo menee pesuhuoneeseen. Hän riisuu aamutakin ja aamutossut. Hän käy suihkussa ja pesee hiukset. Seppo pukeutuu. Hän laittaa housut jalkaan. Hän laittaa sukat jalkaan. Seppo pukee puseron päälle ja haistaa kahvin tuoksun. Sepon vaimo Saija on tehnyt aamupalaa. Aamupalan jälkeen Seppo laittaa kengät jalkaan. Hän kävelee töihin. Saijalla on vapaa päivä. Hän lähtee ystävien kanssa ostoksille. Vaatekaupassa on ale. Kaikki vaatteet myydään 70% halvemmalla. Saija löytää kauniin punaisen puseron. Mikä näistä on Saijan pusero? Puseron hinta on ennen alennusta 30 euroa. Kaupassa on 70% alennus. Puseron hinta on nyt vain 9 euroa. Saija ostaa puseron. Kenkäkaupassa Saija huomaa, että kevään värit ovat saapuneet. Minkä värisiä miesten kengät ovat? Minkä värisiä kenkiä Saijan ystävä Sari kokeilee jalkaan? Minkä väriset kengät hänellä on kädessä? Minkä värinen kenkä hänellä on kädessä? Minkä väriset kengät heillä on?
Minkä väriset kengät sinä haluat? Created using Powtoon.